piikkinen maassa ja tuota. Pikkusen sekarotunen pystykorvani. Niin tuota, sehän opiolla sinä päätti, niin se kolmella jalalla laukkasi. Ja sä ajattelit, että olet kun sä edes mukkaa sinne mettään. Niin tuota, kun se väkisellä halusi tulla, niin tuota, me otettiin se mukkaa sitten. Se koira meni jäljessä ja varmaan se kauhia haukku. No, se pääsi se ahma karkuun, se kolme jalalla meni. Jätti. Se tuli sitten varttitunnin päätti se koira takaisin. Näiltä suskilta kysyi, että no tuota tultikkona mikä on totuus, että tuota, sitä eihän tiedä tuota. Mä sitten siltä aineskulta hain kasetteja, VHS-kasetteja ja tuota ahamusta ja tuota, että onko se tuomari. Just tuomari, että mikä otus se on. Se oli kyllä ahamusta, että tuota, hyvä tuuri, että se tuota, se ei käynyt päälle. Ja tuota, siinä on sun huonompi käyttö tuota, sun päälle käynyt. No se on sama ilmiö kuin tuossa, kun ne luonto-ohjelmia on katsonut, kun ne käypi sen leijonan on kaatanut jonkun elukan, niin ne mustat miehet kävelee siellä Afrikassa, niin rohkeammin. Ne pitää olla rohkeita kavereita. Ei ole, no varmaan niitä on, taitaa olla, että ne on keksinyt nämä. Siellä kun se yksi ei heimo on oikein erityisen oikein rohkeita miehiä. Tuota, nehän ei pidä minnään semmoista miestä, joka ei ole leijonaa keihällä tappanut. Niin tuota, ne ei pidä miehenä sitä semmoista kaveria. Niin, tuota, niin, olisiko ne sitten opetelleet sen tuota, että miten sitä leijonaa vie. Niin se leijona ei kerta kaikkiaan, kun se kaveri tulee ja tuota keihän kanssa kävelee. Ja se, torille kaavulle mennä ja tulla. Vaikka siinä on uusiampia leijoja, niin ne väistää. Se pitää kuulemma nopeaan tapahtua, että se tuota voi jää se liha ottaa siitä. Ja sitten, no, mutta kun lapaa takajalka, takalapaa mukaan siitä, mitä nyt tarvii. Ja tuota, sitten poistua sille aika ripeästi kävelemään. Ei juoksemalla, mutta sille, että mutta kuulemma, jos se sinne menee yli viisi minuuttia enempiä aikaa, niin se leijona kerää rohkeutta ja tuota, se saattaa hyökätä ja syökkää. Tämä on nopeaan tapahtunut se homma. Ja eikä saa peläytä sillä yhtään. Se on kyllä kova sana, että tuota niin lähtee tosiaan leijonaan. Parvelta, että kun on useampia, se on isompi määrä niitä, niin tuota, ja hakemaan siltä. Ja tuota, se saattaisi jäädä tekemättä minultakin. Ja tuota, ihan pelekuretaan olla, mutta saattaisi jäädä tekemättä. En tiedä. Pako eessä ehkä voisi jäädä. Täällä on Australiassa, kun ne jää sun kanssa kurjaa homma, kun ne niitä villisikoja, ne on muutama koira ja ne koirat piirittää sen villisiä, niin ne puukolla käy sitten sen tappamassa. Sitten puukolla nitittämässä ja niitähän kuolee hirviä määrä niitä miehiä siihen. Tuota. Se on suosittu, aika suosittu, en mä suosittu, mutta semmoiset, jotka on niinku siellä brokoliin tuntee tapaisia kavereita, niin tuota, oikein tapaisia meinaa, niin tuota, niin kun mä tälleen niitä perästä. Eli tosiaan, niin siinä ei ole arkajalakoja kuuloa. Sillä pilli siellä ne hampaat niin kauhean terävät. Kun se tietää, se tiedä, vaistomaatti osaa se ihmisen jalakaan reiteen, missä ne valtimoivat, sinne se viiltää.
sitten kun muutama sekunti, niin sieltä tulee veret miehestä ulos. Täällä on niin paljon vettä, että tähän pitää tehdä ojaa. Ojaa täräyttää. Taktiikka, millä ne on pyytänyt, että en mä tiedä niitä oikein tarkalleen, miten ne on niitä pyytänyt. Mut tunnustas vaan, että tuo norsukin, niin tuota on niinku norsun nähnyt tuota vierestä, niin ihan vierestä, niin tietää, että on hirviä isoja pelottava otus. Niin kuin me aikana oltiin tuolla Latviassa, niin kaverin kanssa mentiin Martin Kepin kanssa mentiin yksi eläintarha oli ja me mentiin sinne, niin nähtiin, että siitä oli niitä voipukkia, että ne oli kaikki hävinnyt sitä vierestä, siitä aijan vierestä. Ja hoksattiin heti ja arvattiin, että sehän se norsu taitaa tykää tästä voipukasta. Iso afrikkalainen ulosnorsu. Niin siellä oli lappu kuulemma ollut, että niin ei saa mennä lähelle niiden norsuja, eikä niitä saa syöttää, ruokkia mitään. Semmonen lappu kuulemma ollut, että ei me sitä huomattu, että tuli venäjän kielellä. Minäkin keräsin niitä kukkia sitä ja aina ison ja meni sinne ihan viereen siihen norsun viereen ja tarjosi sen norsulle, se oppi vauhilla. Oli se kyllä sen kärsänopia, niin se nappasi siitä käjestä sen ja pisteli naamarinsa ja tyytyväisen näköisenä. Niin sinne tuli sitten joku mies sinne ja hirviä rääkäsiä. Että tulkaa äkkiä pois sieltä. Että minkä takia. Niin sanoi, että kun me tultiin pois, niin se ääni vapisti, sanoi, että kun te saatte kyllä nyt kiittää yläkertaa, että te olette hengissä. Että miten niin? Ja sanoi, että te nähneet lappua. Se kaveri sitten katsoi, se ei ole huomannut sitä. Että joo, on sinä joku tämmöinen varoitus. Kun se norsu, niin se on niin äkänä se ulos norsu, että se on tappanut yhden ihmisen jo. Ja se on niin vaarallinen, että siihen ei saa mennä lähelle. Että se on ihme, että se ei ole nykästi teitä sinne polkenut hengiltä. Niin kuin se oli semmonen haita tehty semmonen. Mä ensin kun mentiin sinne, niin me ihmetin, että miten se pystyy se norsu sillä paikallaan, niin tuli, että se ei sieltä lähde pois, niin tuli, että se lähde sieltä karkuun. Niin. Sitten kun mentiin katsomaan niin lähempää, niin se oli tehty sille, että siinä oli semmosia teräviä piikkejä maassa. Hirviä teräviä piikkejä maassa. Ja sitten, että se
ei pystynyt tassulla astumaan siihen niin piikkien päälle. Ja sitten sen piikin takana oli vaan semmonen pikkunen, ihan 60 sentin korkeudella semmonen ihan vaan pikkunen ohu rautakaija. Ja se norsu tiesi, että siihen ei voi sen piikin päälle astua. Pysyi siellä sisällä sitten sen takia. Niin se meinasi se, että se elämä hoitaa, että tuota, siellä käynyt kyllä uskomaton tuuma. Joku siellä ei ollut ketään muita, kun siellä oltiin kaistaa siellä silloin. Siinä ei ollut sillä hetkellä ketään muita siinä ihmisiä. Normaalisti siellä oli valavoja tietenkin, se oli enempi porukkaa, niin siellä oli perään kattamassa samalla. Ja tuollahan, kun mä olin siellä Intiassa, niin siellähän kävi semmonen homma, kun siellä oli suvun jatkamispuuhissa tommonen elefanttipariskunta ja siellä saksalainen kaveri meni valokuvaamaan sitä liian läheltä niin se norsu keskitty puuhansa ja hyökkäs sen kaverin päälle ja se murskasi sen hengen tallasi päältä ja varoitti sitä, että tämä kaukaa kuvaa 50 metriä lähemmäs kannattaisi mennä sen, siltä matkalta se se norsu vielä, niin siitä pian omana reviirinä, mutta se lähemmät menee, niin kyllä ollaan niin henkensä kaupalla. No, se norsu vaikka se on semmonen iso möhkäle, mutta minä kannan erehtyä, että